Katsot Lassila. Joo. Milloinkohan ne jaksaa linnut täältä, niillä on joku taika tässä, koska näihin periaatteessa aina eksuu iltoja paljon Mun koulussa siellä aamulla on todella paljon lintuja siinä keskellä. Vuoranen Rokin joka. Aina meillä on ultra-ääni tai joku. 2%. Tässä on jotakin, että näet sitä. Muistatko, kun me oltiin siinä puistossa Suomessa ja sitten sä ostit jäätelö ja Lokki varasti sitä? Ne ovat paskoja lintuja, minun mielestä nämä Lokit voivat aikana kaasuttaa. En mä tiedä noin paskamaista lintuja. Ei saisin myydä jäätelöä tällä tavalla. Joo, se tekee sitä tahallaan rannan vieressä, koska sitten Lokki syö jäätelöä, sitten ostaa uuden. Se koko homma on niin yhtä laiton, koska ne tulee satuttaa. Niin, ja nää Lokit ne voi silmiäkin syödä. Tai... Kato kuinka paljon työntekijöitä.